tänään... No, tervepä terve. Me kuvataan se. Uudestaan. Me vedettiin tämä, mutta sitten mä poistin sen. Joten me vedetään tää uusi. Edellisen kuvauksen. Niinpä. Jep. No niin, ei muuta kuin uudestaan. Ja tää jatkuu ihan samasta, Lassi vetää tällaista. Ei, Mitä nyt meni väärään? Lauri. Lassi painaa Lauri. Ympyrät molemmat. Mikä ne? Mä oon ihan oikea. No niin, nyt. Nyt on oikea. Eikäs kuulu mitään sitä. Mä oon ihan oikea. No niin, kaikki pysyy samassa huoneessa. Eka huone. Mä liikun yksin assaulttina. Ei, kun kaikki samassa huoneessa. Okei. Mä oon tässä ihan lähellä huoneessa. Että toivottavasti ei haittaa, vaikka me poistin sen ja te ette nähnyt, miten me viimeksi päällä vetettiin. Se oli oikeastaan aika iso peili. Niin kyllä olikin. Sinänsä, mutta ei se mitään haittaa. Emme... Vetäkäämme uudestaan paremmin. Niin. Ettei me taas kuolla. Sami pistää barrikaadeille. Mä taidan Me tehdään tää niin nopeasti, ettei me tarvita mitään barrikaadeja. Kunhan te vaan etitte. Mä hajotan. Mitä Leo hajottaa? Se on Lassi. Minä hajotan. Älä hajota. Se on täytävä etsiä. Te olette paljon nopeampia etsimään kuin minä. Noin nopeammin etsimistä, mutta etsimistä... Tai etsitään. Ja missä Leo on? Minä olen yksin. Nyt joku sen luokse. Minä. Te hoidatte sen huoneen. Siellä ei ole enää ollenkaan hajotettavaa. Näettekö nuo sitten? Mä vaan vedän täällä kaikki hajalle ja Mä hajalle. potkin sitä lipastoa. On hieno limaus. Hetkinen, jos me nyt ollaan täällä, haudun yksin. No älä. Mä menen Laurin kanssa. Hei, sä menet sitten. Kuka tutkimaan tänne? No No mä oon täällä nyt tällä hetkellä yksin. olen. Superjätti tulee koko tuosta. Katos No revolveri. kukaan ei välitä minusta. Älkääs nyt pelko. Otetaan mun mielestä on superjätti. Kenen kotona me ollaan? Odottakaa. Mulla on... revolveri. Tää meni kyllä. Mä sain revolveri. Parempi reikä. Tai no, neilkani. Mikä tässä tulee nyt paremmin? Se on Improvet Nail Gun. Niin. Sitten tulee Frosta. Niin. Jää se. Ai, mä oon vaan trappatella. Sami, juokse. No kun mulla ei Run, Sami, run. Hard for your love. Yeah. Mitä? Mä kerkeen sanomaan sanaa kissa, niin ne on jo Ennen täällä. kuin Leo ilmestyy. No sitäkin. Hyvästi. Mä hajotan kaikki ja sitten häippäsen. Teillä on aika paljon etittävää. Nyt pois. Kurilainen hei. Tapekas on. Nyt on pelottava tilanne. Lassi on reipula vai Leo? Kumpi Lassi? Kiitos. Valoansa. We so bad to go. Niinpä. Täällä on radio. Täältä pitää tutkitaan tätä huonetta. Mä niinku tyyli tutkin Samin jäljiltä kaiken. Tietenkin. Samin Mä vaan täällä hirveellä räkepowerilla menen hajottamaan kaiken. Ei nyt. Ja sitten tänne jää tällaiset kasat tätä etittävää. Osaako? Siitä voi kuhilla. Joo, kattokaa meidän puumääriä. No siitä nyt on tarve. Ihan tarpeeksi, mutta kyllä on. Älkää rakentako mitään, ellei oo hätä. Mä rakennan barrikaadeja. Ei täällä on zombeja huuneessa. Kun meillä on vasta ekat barrikaadit. On. Tokat. Ei oo. Tokat. Ei oo. Ei kun ei mitään. Ahaa, täällä on huone tänne. Tietenkin. Mä oon... Sami on jo sun huoneessa. Jossain on vielä hajotettu. Piikitetty. Pesäpallomailla. Nyt Sami Jos lähtee... joku kysyy mitä tapahtuu. Sami lähtee etsintäkiertueelle. Niin, täällä oli tämä... Miksi sä jätit? Sami lähti etsintäkiertueelle. Laittas hätä. Niin. Koska siellä ei ole etin. On täällä näin.
Nyt hyvä. Nyt äkkiä etsitään. Ennen kuin tulee seuraava. Varokaa. Riilimuurit. Oot vähän niinku edessä! Tuli sitä läpi. Siis, missä on niinku vielä hajotettavaa? Onko siinä lättyä? Tässä on lättyä. Missä on etittävää? Pistä Sisällä. Oma pistä. Siis missä on hajotettavaa? En mä siitä tiedä, mitä on etittävää. Automaatikkuone on täynnä etittävää. No mä tiedän, kaikkialla on vielä. Lassi, sä oot nyt virallinen Sami henkivartija. Siis, meillä on... Jaa, me ollaan hajotettu jo kaikki viime kerralla, niin se ei näytä meille sitä medallia. No niin, mutta nyt katsojat ei tietänyt sitä. Eli siis me ollaan nyt vedetty kaikki hajotettu. Yeah. Okei. Nyt pitää etsiä kaikki. Ja kai me tehdään nämä kaikki silti. Joo, tehdään. Ihan katsojien vuoksi. Niin. Paras reikä. Viime kerralla oli viimeinen esine, täällä oli Sledgehammer. Jep. Ja minä löysin sen Ei, onko se ensimmäinen jo? jättikolauksen. Ei, nyt. Lassi! Hirves. Apua. Lassi, kannattaisiko ampua revolverilla? Tapa sopi. Leo, kannattaisiko ampua revolverilla? Olis Siis kummalla on hattupää? Kumpi on hattupää? Minä. Leo. Täällä on etittävää jää. No minä löysin. Periaatteessa se ei tee. Tiedättekö missä on lättykola? No se on, en ole ihan varma, Leo huoneessa. Siellä missä Leo on. Täällä. No niin, Lari. Minä olen täällä näin. Ai kun se on vissiin. Täällä on etittävää. Etissä niin mä odotan, mitä ei ole. Okei. Minäkin tulen seuraanne. Älä tule. No, Shotgun. Siinä on kyllä paljon. anna sitten. Sledgehammer. Se löytyi Fattukalan vierestä. Taas. Kohta aika on. Ah. Onko vielä etittävää? Kato. Ei. Ei ole. Mä oon yksin täällä. Zombeja tappamaan vaan. Nyt kaikki tappaa. Zombimättö. Tää on se Leon zombin mättöjakso. Nyt alkaa. Kaikkien zombien mättö. Kaikki päättävää zombia. Taustamusiikkia. Olisi. Lassi, laita taustamusiikkia. Odottakaa se, jos mä löydän jotain hyvää. Purilainen heitetty ei tarvittaa. Lassi afkaa. Suojelemaan Lassia. Missä Lassi on? No missä Lassi afkaa? Lassi afkaa tuolla. Henkivartija. Taustamusiikkia. Ai se alkaa tässä. Okei, suojataan. Jättääkö vielä täältä? Ehkä minä voi lähteä. Apua! Voi. Sektorin luotaan. Jännää, 2 pistettä. Ei muuta kuin kaikki tappamaan. Mitä? No siinä on kova biisi. Ja nyt kun tulee juoda viinaa, niin kaikki ottaa pättikoon. Ahaa. Mä menen kaikki kolareille. Onko meillä on 3 kolikkoa, yksi ei saa. Minä saan. Mulla on jos. Mulla on vähän huomaa. Mullakin on. Ei, superjätti. Sami jäi ilman. 2 kolikkoa vielä. Ollaanko me tapettu kaikki? Ei 3. 3 zombia. Tuolla on 2. Mä löysin 2 zombia. Joo. Kiitos. Noniin, hoidettu. Ja nyt Sami vielä ihan varmuuden vuosi. Joo, nyt. 10 päälle.
Ja sitten vielä 0 kuolemia. Terve! Hei hei, nähdään! Nähdään! Seuraavassa